Tervetuloa kanavalle näissä murheellisissa sotamerkeissä. Eli Venäjä on hyökännyt Ukrainaan tänään. Ja mulla on tässä haastattelussa Petteri Kallonen. Mites, minkälaisiin fiiliksin, Petteri, mennään? Are you listening? Damn. No siis kiitos, että sain tulla, ja onhan se pienimuotoinen shokki aamulla, kun heräsi ja otti puhelimen käteen ja katsoi, että mitä ilmoituksia tullut ja sitten näki maailman menon, niin on tämä semmoinen päivä, mitä ei ehkä olisi uskonut, että näkisi. Joo, ja sitten mä mietin itse sitä, että kyllä mä tiesin, että Putin jotain tulee tekemään jo 2 kuukautta sitten. Tiesin sitä, en tiennyt, että tämä kaikki oli pelkkää näytelmää, kun hän kertoi siis niistä neuvotteluista ja muista. Hän on tiennyt jo joulukuussa, että 21. päivä alkaa nämä jutut, ja se oli tämmöinen Maidenin aukion 8-vuotispäivä, nimenomaan toi 21. helmikuuta. Ja hyvin surullista kuultavaa on nämä jutut, ja mä teen tästä vähän pidemmän version vielä erikseen, tai Petterin kanssa on keskusteltu siellä kauemmin näistä jutuista, mutta tässä vaan ihan lyhkäisesti, että hyvin pahalta näyttää, ja tuossa taustalla näkyy melkein live-kuvaa. Petteri ei siis ole tuolla Ukrainassa, mutta nuo panssarivaunut on tänään aamuyöstä sinne menneet ja ohjuksia on sadellut ympäri Ukrainaa. Kyllä, ja tämä ei ole enää pelleilyä, tämä ei ole enää uhittelua, tämä ei ole mikään viesti enää, tämä on sota, mikä siellä on tällä hetkellä. Joo, ja ne olivat hyytäviä nämä Putinin keskustelut siitä, että ensiksi siitä, että miten tämä homma hoidetaan, että ensiksi pelastamme kaikki venäläiset sieltä separatistialueelta, ja nyt sitten tänä aamuna, että nyt me olemme aloittaneet tunkeutumisen sinne, ja pahalta näyttää, että parissa päivässä saattaa olla pääkaupunkikin vallattu. Joo, ja tämä on se niin kuin vaan karu fakta, että Ukrainasta ei ole puolustamaan Venäjää vastaan. He pystyvät hidastamaan tätä juttua, mutta ei se, niin monesta eri suunnasta tulee tulla ilmasta, vedestä, maasta, niin kyllä ei se puolustustaan valitettavasti, se ei pysty pitämään. Joo, näin on. Ja tuossa aamulla jo katsoin sitä, että miten tuolla flight radarissa, siinä flight radar 24, niin mitenkä siellä kuljetaan, niin hyvin muutama lentokone lähti sieltä Länsi-Ukrainasta liikkeelle, ja muuten oli kaikki hiljasta. Myöskin Venäjän omat koneet niin, ja tai muut koneet niin kiersi sieltä niin kuin Ukrainan kartta oikealta eli itäpuolelta, ja sama oli siellä länsipuolellakin. Ja tämähän on aikaisemmin, niin on hyvin hiljentynyt tämä tilanne. Minkälaiset muut ajatukset sulla on tästä tilanteesta, Petteri? No ei, siis tämä on joo, oli ehkä odotettavissa oleva asia, että Putin huutelee ja uhkailee, mutta se, että sä nyt lähdet oikeasti, ja tässähän on se, että Putinhan ovelasti piti rauhan olympialaisten aikana, mutta olympialaiset loppu sunnuntaina ja tällä viikolla alkanut rytistä. Kyllä. Juuri näin. Ja tätä, jos muistat, me käsiteltiin näitä, ei tosi videoilla, mutta käsiteltiin muuten, niin ja saatoin sullekin sitä sanoa, niin mä olin aivan varma, että sunnuntaina, kun nämä päättyy, niin siitä lähtee liikkeelle. Ja näin myöskin tapahtui. Mä jopa mietin, että sunnuntain aikana tulisi ensimmäinen hyökkäys, mutta ihan silloin ei tullut, mutta melkein. Riittääkö sun sanat sanomaan, että mitä Putinin päässä pyörii tällä hetkellä? En tiedä, siis mun mielestä mitä idiotin päässä siinä, yksi pommi räjähti takana, yksi varastorakennus, mitä idiotin päässä liikkuu. Se, mikä on, mulle on jotkut sanonut, että ei saa sanoa pahaa naapurimaan presidentistä. Naapurimaassa meillä ei ole presidenttiä, meillä on siellä diktaattori, selkeä diktaattori, despootti, itsehallitsija. Ei ne pysty ne muut sanomaan yhtään mitään, mutta me käydään tätä läpi vähän pidemmän videon kanssa sitten uudelleen. Ja mä kiittelen, Petteri. Mikä on sun viesti vielä loppuun? Viesti Ukrainaan, jossa saat nyt vapaamuotoisesti sanoa, tai Venäjään jompikin. Joo, mä sanon, että ukrainalaiset tsemppiä, ja jos te venäläiset vähänkään tajuatte
teille tulee kauheita pakotteita ja ne on teille oikein. Niin miksi te on oikein? Siitä syystä, että te olette valinnut diktaattorin presidentiksi. Ehkä ette ole siihen voineet vaikuttaa, mutta jos te kärsitte, niin teidän kärsiminen tulee vaikuttamaan siihen, että Putin kaatuu jossain vaiheessa ja toivottavasti näin käy. Nimenomaan tämä on juuri näillä mennään. Seuraavat päivät kertovat aika paljon, mutta kyllähän tämä peli on taputeltu, mutta se vaan, että kuinka kauan toisen puolustus kestää. Kyllä juuri, tsemppiä Ukrainaan ja kiitoksia niille, jotka on tähän mennessä katsottu. Pidetään peukkuja, että tämä jotenkin ratkeisi vähän järkevämmin. Siellä on jo kuolonuhreja paljon ja paljon tulee olemaan lisää. Kiitoksia, kyllä. Moi. Morjens.